mennään niillä ulkomaille. Hyppäs. Oli kovaa. Tämmöistä pumppausta, rauhallinen veto ja sitten tosi rauhallinen lasku, että sä saat koko ajan pidettyä tuntuman ja nyt jatkuu siitä suoraan tuntuman. Pidä tuntuman. Oi, kyppäs, oi vitsi! Joo, ei haittaa, kaikki hyvin. Jatkat vaan sitä. Oi, joo, jatkat vaan. Sitä.
sä voit laskea vavan kärkeä alemmas ja vetääkin sivuun. Just noin. Tänne mun pään yli. Joo. Tänne päin. Tänne pään yli. Luultavasti tästä veneen vierestä. Käännän vaan vavan kärkiä tänne mun pään päälle. Loistava. Rauha. Joo. Laske vapaa. Jes. Pidä siellä. Pidä vaan siellä alhaalla. Älä hätäile. Älä pyöri. Mä kalan mennä. Tämä on sitä lohielämää. Joko sä ymmärrät, miksi mä oon vähän koukussa? Hyvin tulee pumppausliike. Törstulaset vapaa alas. Ja rauhallista. Hyvälle veteen. Siellä pidät. Pidät siellä. Siellä. Tämä menee ali. Nyt kärkeä ylös. Jees, kaikki hyvin. Hyvä lähestyy kotiin. Tuota pumppausliikettä, eli nostat ja sitten nostat. Kelaat. Edempää tuu vapaasti luon. Ja uudestaan. Rauha, vaan odottaa. Kyllä. Ja nosta. No ei tule enempää nyt, pitää vaan nostaa. Ja rauhallista. Se menee veden alle. Mä vaan kerkin alas. Ei tule enempää nyt, pitää vaan valla nostaa. Ai vitsi se!
matka. Ai vitsit, mitä siistii. Ai vitsit! Ihan mahtavaa! No ei me kauhean pitkällä oltais tosta kyllä jatkettu enää. Sinnehän oli se kohti. Niin. Millä olisit me olla se saa? Punakiukkus. Olet se nyt se luotto? Joo, ja mä oon ranssin oikeesti. Joo. Aja, tuohan on meillä ollut koko ajan kiertäneessä, paitsi silloin ihan aurinkopäivällä niin laittaa mun jopa heti. Joo. Sitten heti rupesi tulee pilviä, niin mä laitan tuon sun. Tulisitko toista? Tulisin.